NMK:n mieskuoron matka alkaa. Kello näyttää nyt 10.26 ja on 29. päivä maaliskuuta 1969. Toivottavasti kaikki käy hyvin, että he kaikki yhtä olisivat. Se on tänään toteutunut. No pääsihteeri, mitkä on tunteet? Hyvin aurinkoiset. Ja matka alkaa hyvissä merkeissä. No rahaministeri. Olosuhteet huomioon ottaen, niin lähtökuopat vastaavat täysin ennakkolaskelmia. Niin matka alkoi. Kööpenhaminan ja New Yorkin kautta Washingtoniin. Kiertoajelulla Yhdysvaltain pääkaupungissa näimme presidentti Lincolnin muistomerkin. Sekä Arlingtonin mahtavan sotilashautausmaan, jossa lepää yli 100 000 sankarivainajaa. Tuntemattoman sotilaan haudalla tapahtuva vahdinvaihto oli juhlava tapahtuma. Tänne Arlingtoniin on haudattu myös presidentti Kennedy, jonka viimeiseen leposijaan käy tutustumassa jatkuva turistien virta. Valkoisessa talossa vietettiin juuri suruaikaa, kenraali Eisenhowerin kuoleman johdosta. Tästä syystä emme päässeet tutustumaan itse rakennukseen, vaan lauloimme terveisemme portin ulkopuolella. Yli Amerikan mantereen kohti länsirannikkoa. Allamme mahtava Chicagon kaupunki, jonne teimme välilaskun. Ja tässä ovat kuulut kalliovuoret, jotka ulottuvat yhtenäisenä jonona Meksikosta aina Alaskaan. Noin 6 tunnin lentomatkan jälkeen olemme viimein San Diegossa, Kaliforniassa. Kuoronjohtajamme Auvo Nuotion johdolla lauloimme tervehdyksen vastaanottajillemme. San Diegon eläintarha on maailman suurin, pinta-alaltaan samankokoinen kuin Monacon ruhtinaskunta, eli noin 60 hehtaaria. Täällä on noin 5000 eläintä.
San Diegon suomalaiset toimivat isäntinämme paikallisessa Suomitalossa, jossa lauloimme ja vietimme miellyttävän parituntisen heidän seurassaan. Meksikon puolella sijaitsevan Tijuanan pormestari oli kutsunut meidät vieraakseen. Hänen edustajansa olivat rajalla vastaanottamassa kuorolaisia ja moottoripyöräpoliisi luotsasi meidät perille sireeni tulvoen läpi Tungoksen ja ohi punaisten liikennevalojen. Kahden leijonan kohtaaminen huipentui merkkien vaihtoon. Los Angelesiin saavuimme lentäen. Kaupungille tunnusomaiset öljypumput nostivat maan uumenista lännen mustaa kultaa. Modernin taiteen museo. Hollywood Boulevard ja kuuluisa kiinalainen temppeli, jonka edustalla olevaan jalkakäytävään maailman kuuluisimmat filmitähdet ovat painaneet jalan tai kädenjälkensä.
Hollywoodista käsin pistäydyimme myös Disneylandissa, josta muodostui muuan matkamme mielenkiintoisimmista nähtävyyksistä. Palattuamme Hollywoodiin pääsimme kokeilemaan maailman suurimman ulkoilmanäyttämön akustiikkaa. Tänne mahtuu yli 20 000 kuuntelijaa. Konsertti Hollywoodin luterilaisessa kirkossa. Beverly Hillissä saimme tutustua kuuluisan filmitähden O'Brienin komeaan huvilaan. Tässä vaiheessa oli sopiva hetki antaa kamera-assistentille, ja kuvaajamme Leevi Laitinen käyttikin tilaisuutta hyväkseen. San Francisco, siltojen kaunis kaupunki, jonka espanjalaiset perustivat lähetysasemakseen vuonna 1776. Kaupunki sijaitsee San Franciscon lahden rannalla ja tarjoaa turistille paljon nähtävää. Tässä Pyhän Markuksen kirkko, jossa annoimme pääsiäispäivän konsertin. Lähtö San Franciscon Suomitalosta oli unohtumaton. Viikon kestävä bussimatka alkoi jäähyväislauluin ja erokyynelin, ystävällisten heimoveljen saattelemana.
Seuraava pysähdys ja konserttipaikka oli Fort Bragg, joka on ollut aikoinaan huomattava suomalaiskeskus. Matka jatkui kohti pohjoista aivan Tyynenmeren rannikon tuntumassa. Usean päivän ajan näimme punapuumetsiköitä, joiden suurimmat puut saattoivat olla jopa 7 metriä paksuja ja 100 metriä korkeita. Vanhimmat näistä puujättiläisistä olivat aloittaneet kasvunsa jo 5000 vuotta sitten. Sitten oli vuorossa Jurika, jossa annoimme jälleen konsertin. Portlandin ja Astorian jälkeen saavuimme Seattleen, jonka akustisesti maailmankuulussa oopperatalossa konsertoimme. Pohjoisin etappi oli Vancouver. Kanadan brittiläisessä Kolumbiassa kaupungitalossa laulettiin varapormestarille piispalauhan tuodessa tervehdyksen Helsingistä. Varsinainen konserttipaikka oli kuningatar Elisabetille omistettu teatteri. Tämä tilaisuus oli tavallaan Kuoron länsirannikon retken huipentuma ja päätös. Lauloimme myös paikallisessa vanhainkodissa. Kanadasta kuuluisaan autokaupunkiin, Detroittiin, jossa on noin 3 miljoonaa asukasta. Konsertoimme jälleen kirkossa ja tutustuimme erääseen monista autotehtaista.
Detroitista takaisin New Yorkiin pilvenpiirtäjät toivottivat vieraat tervetulleiksi. Onpa korkeita taloja, totesi puheenjohtaja. Tulee ihan niska kipeäksi. Kiertoajelun aikana tutustuttiin sekä YK:n päämajaan että Harlemin neekerislummeihin. Rockefeller Centerin edustalla liehuvien lippujen joukosta löytyi myös Suomen siniristilippu. Amerikasta lähtöön liittyi jännitystä ja viivyttelyä. Lentokenttähenkilöstö oli ryhtymässä lakkoon, mutta onneksi lakko peruutui ja pääsimme sittenkin onnellisesti kohti kotia. Vanha manner Eurooppa tavoitettiin aamuauringon loisteessa. Nyt oli kiinnostuksen kohteenamme Lontoo vanhoine linnoineen ja kirkkoineen. St. Paulin katedraali, Westminster Abbey, parlamenttitalo ja tietysti myös kuninkaallinen palatsi Buckingham Palace. Madame Tussauds kabinetti oli muuan Lontoon vierailumme mielenkiintoisimmista kohteista. Ja konsertti Lontoon suomalaisessa kirkossa muodostui yhdeksi kaikkein lämminhenkisimmistä koko matkamme aikana. Lauantai 19.4. Väsynyt, mutta silti mieleltään virkeä laulajajoukko matkalla jälleen kohti lentokenttää. Yli 31 000 kilometrin konserttimatka on jäämässä muistoihin. Olemme nähneet ja kokeneet paljon uutta, luoneet lämpimiä siteitä Atlantin yli ja tunteneet myös omalta kohdaltamme toteutuneeksi NMKY:n tunnuslauseen, että he kaikki yhtä olisivat.